hyvät juhlavieraat. Olemme vuodesta 2003 asti järjestäneet näitä tilaisuuksia ja on todella ilo nähdä salin täynnä tällä kertaa. Arvostetut president Halonen, arvostetut Eesti Vapariikin pääministeri Ratas, lukupeetut rektor, lukupeetut daamit ja herrat. Toivotan teidät myös Turussa toimivan Viron kunniakonsulaatin puolesta kaikki tervetulleeksi tähän Viron 100-vuotis-itsenäisyysjuhlaan. Samalla kiitän heti alkuun meidän kaikkien puolesta pääministeri Ratasta ja presidentti Halosta siitä, että he ovat saapuneet tänne viettämään tätä 100-vuotisjuhlaa meidän kanssa. Arvoisa pääministeri, hyvät läsnäolijat, arvostetut pääministeri, hyvät seurat. Suomalaiset ja virolaiset ovat aina olleet kanssakäymisissä keskenään, oikeastaan riippumatta siitä, kuka on valtaa pitänyt. Kansallisen heräämisen aikaan kiinnostus naapurin kieltä ja kulttuuria kohtaan kasvoi uusiin mittasuhteisiin molemmin puolin Suomenlahtea. Syntyi Kreutzwaldin ja Koitulan luoma käsite, Suomen silta, Suomen silta. Samaan aikaan alkoi heimoanne kukoistaa. Vallankumouksellisten kurin palautus 1905 aiheutti pakolaisvirran Virosta Suomeen. Helsinkiin syntyi oma virolaisyhteisö, johon kuuluvat muun muassa Oskar Kallas, valtionpäämiehet Otto Strandman ja Konstantin Päts, kirjailijat Eduard Virte ja Riitte-Pek Tukas. Ja olemme läheisempiä kuin koskaan ennen. Laususin need sanat 10. juunil Tallinnas Vabaduse väljakul, kui Tallinnas toimus Soome päeva lõpetanud sõpruskontsert. Ka täna pole mul mingit põhjust teisiti öelda. Ma soovin kõigile teile pidulikku Eesti Vabariigi 100. sünnipäeva. Ma soovin kogu südames jõudu Eestile ja jõudu Soomele. Aitäh. Thank you.
ja lähepäinen koostoisuhe. Näiteks kulttuuri, ettevätuse ja Smart City-projektite alapelle. Paljon onnea!